Mikä siellä Alinella? Minkä sä löysit? Tänne oli tontut tuonut tämmösen lahan. Panna nämä arvontaa. Kaikki, jotka kommentoi tätä videoa, niin niitten kesken arvotaan täältä tämmönen joululahaaja. Ja arvonta suoritetaan sitten jouluaattona. Ja täällä on yksi, katoppa. No niin, nyt ollaan täällä hämärtyvässä metsässä etsimässä joulukuusta. Niin tässä on aika kuivat nuo alaukset. Se on liian pitkä sinne. Aika harva sekin. Liian pitkä kuusi, eikä levät tuokka. Tarkoitus olisi löytää joulukuusia. Mutta tuota, kova homma, kun täällä on niin paljon tykkylunta, että kaikki männytkin näyttää jo kuusilta. Ensin pitää käydä puistelemassa kaikki hyvännäköiset puut ja sitten vaan todeta, että ei ole hyvä. Mutta katsotaan, jos me löydettäisiin täältä sopiva joulukuusi. Jemma, pikkusen seikkailuhenkeä. Voidaan me lähteä tieltäkin pois. Ei ole pakko tielläkään pelkästään kävellä. Mennään katsomaan, Jemma, mikä siellä on. Meni, meni. Hyvä, Jemma. Tässä voisi olla aika potentiaali. Vähän tämä alaosa tästä. Pitkä. Yli 3 metriä. Meinaatko? No. Mikäs tämä? Tämä on. Ei ole kyllä yli 3 metriä tämä mitenkin. Täällä on sopiva kohta tuolle sohovallekin. Sellaista. Jaha. Se jäi harkintaan ilmeisesti. Se ei suoralta kädeltä kelvannut, mutta katsotaan löytyykö toista parempaa sitten. Tule, tule, Jemma, kyllä sinä pääset. Jemmakin päässyt irti, ettei se välttämättä karkuun pääse, kun täällä on niin paljon lunta. On siellä tuossa 5 metriä narua perässä. Saa vähän helpommin kiinni, jos tarve vaatii. Jahas. Matka jatkuu ja tuossa olisi tuommoinen kuusikko. Saiskohan tuommoisen? Siinä olisi 3 kuusta kasvaessa samassa nipussa, niin jos tuommoisen veisi. Toki siinä varmaan pitäisi olla 3 lupaa. No kaikki kuuset näyttää hyviltä, kun ne on lumepeitossa, mutta sitten kun niistä puistaa lumeet pois, niin niistä aina ilmaantuu jotain toispuolisuutta. Siinä on hyvän näkö. Nyt latva on vähän tuommoinen. Voi Jemma, sinun. Sulla se kovin homma on täällä kulki. Siinä on tuommoinen kolmihaira latva. Niin, eihän se ole pakko olla. Sehän nyt kun haetaan metsästä, niin sehän saa olla semmoinen metsäkuusen näkö. Tuolla on yksi ehkä mahdollinen. Eikö? Aivan julumetun pitkä. Tuohan menee yli. Joo, elikkä siinä kuusilupassahan on semmonen ehto, että se pitää olla tuota niin enintään 3 metriä pitkä. Ja sitten tuota niin se etäisyys tiestä on niinkin tarkka kuin noin 20 metriä. Elikkä onko se niinku 29 metriä maksimi etäisyys tiestä. Ja sitten se pitää katsoa se, että nämä on niinku metsätalousmettiä, nämä metsähallituksen metsätalousmetsiä, mistä niitä haetaan. Mutta joo, tuo ei kyllä, tuo on pitkä tuo. Joo. Tässä on onneksi kuusia tuossa. Pitää lähteä taas tuonne umpimettään niin kattelemaan sieltä, jos löytyy sopiva. Eikä tämä ole ihan hyvä? Otetaan tämä.
Mikä siellä alinella? Minkä sä löysit? Häh? Mikä täällä on? Katoppa. Mennä oli tontut tuon tämmösen lahan. Mahtaako näkyä edes kunnolla? Mitä täältä löytyy? Aha! Täällähän on pipo. Ei se nyt oikein näy tuossa, kun on niin pimiä. Kuvataan tuolla paremmassa valossa uudestaan, mutta tuossa on maitokahvia mustana lokolla, tämmönen alpakavillasta, verenovillasta, käsin tehty pipo. Ja sitten täällä on vielä, pääsee juomaan kahvia. Tämmönen 2 kuppia retkikahvia. Panna nämä arvontaa. Kaikki, jotka kommentoi tätä videoa, niin niiden kesken arvotaan täältä tämmönen joululahaaja. Ja arvonta suoritetaan sitten jouluaattona. Mene ennellä kauemmas. Noin. Siinä meillä on nyt joulukuusi. Tämä video päättyy tähän. Täällä on niin pimiä, eipä tässä paljon enää kuvaamista ole muuta kuin. Laitetaan 6 aaton kyytiin ja lähdetään kotiin.